Terve. Lähdetään katsoa verkot. Ne on ollut tuossa jään alla nyt järven pohjassa pari päivää. Käydään katsomassa, onko sinne tullut kaloja. Nyt on ollut vähän vaihtelevaa ilmaa. Välillä lunta tullut, räntää. Vähän aurinko paistanut välillä, että katsotaan nyt onko kala liikkunut. Laitoin nyt vähän pienemmät verkot sinne, että siellä on 50-set toisessa päässä ja sitten pari 4-5 taitaa olla toisessa päässä. Ja toin pikkasen matalampaan, 60 metriä siirsin rantaa kohden. Eli nyt se syvä pääty on siellä 20 metrissä ja sitten toi matala pääty on siellä ehkä 15 metrissä. Mutta katsotaan, auttuko nämä pienet viritykset ja saadaanko sieltä kaloja ylös. Täällä on nyt ihan hyvä liikkua tuossa. Silloin kun mä laitoin verkot tuossa pari päivää sitten, niin tää jäänpinta oli ihan pehmeä. Täällä oli aika raskastakin mennä ja sellaista sohjoa tuossa, mutta nyt on ollut yöpakkasia ihan pieniä 2 astetta pakkasta, niin on tää jäänpinta vähän kovettunut. Et hyvä on liikkua jäällä, mutta tossa en tiedä näkyykö sinne, niin on tää lahden poikki. Sellainen metrinen railo. Täytyy kiertää se täältä saaren rannan kautta. Mutta tuolla on vielä sellainen 40 senttiä teräsjäätä. Et pitäisi kestää kyllä vielä jonkun aikaa. Mutta nyt on 27.3. ja pääsiäinen tulossa. Tuossa lupaili, nyt on keskiviikko, niin lupaili tuohon viikonloppuun aikamoisia vesisateita ja lämpimiä öitä. Elikkä jäät lähtee varmaan pehmenemään tässä aika nopeasti. Otetaan verkot pois tuossa ehkä parin päivän päästä. Mutta käydään tässä kohtaa katsomassa, että jos sinne olisi joku kala uinut. Melkoinen railo, siitä ei yli mennä. Ja verkot on tuolla railon toisella puolella. Joten kierretään täältä saaren rannan kautta. Vähän on nostanut jäätä tuohon rantakallioille. Siinä sitä on avovettä.
railoja. Sitten saaren rantaa menee. Ja tuolla se jatkuu sitten toiseen rantaan. Eli ei sitä voi tuosta saaren toiselta puoleltakaan kiertää. Ainoa on tämä pieni kannas tässä. Saaren kohdalle. Joo, jännän äärellähän taas ollaan. Täällä tuulee vähän sen verran, että jätetään pulille pois ja katsotaan verkot. Ei täällä mitään potkimista tunnu vielä, mutta ei sitä tiedä, vaikka sieltä tulisi joku yllätyskala. Joo, siellä oli. Mukavan näköinen ahvenen möllikki. Mä vetäisin sen noin verkot takaisin jään alle ja katsotaan seuraavat. Tuossa on tuonne toiseen suuntaan 50-set. Olisiko siellä jotain? Joo, katsotaanpas nämä. Niin sanotut kuhaverkot. Eli tässä on 250. Täällä syvään päin.
siinä oli ensimmäinen verkko. Ja sitten toinen samanmoinen. Siitä tuli vähän isompi kuin melkoinen mötkö. Semmonen 3 kilon kuhe. Ei huoli. Verkot järvessä ja kuhan puolella. Mut ihan on punaiset kirukset vielä. Ihan tässä. Ihan oli tuossa verkon päässä toi viime. Sen takia se on vähän sotku. Joo, mutta minäpä selvitän tuon pienen sotkun tosta ja kuitan verkot takaisin jään alle. Ihan hyvät kalat tuli. Siinä on sellainen vajaa kiloinen kuha, sitten on 1,5 kiloa ahvenia. Sitten on tommosia 3 kilon kuhia. Mä laitan tähän vielä painot tohon päälle, niin näette. Ihan. Hyvin oli kuha liikahtanut 2 päivässä. Mä varmasti pidän 2 päivää ehkä taas verkot järvessä ja otan sitten ylös kokonaan. Mutta tämmönen verkokokemisreissu Saimaalle. Nyt sanotaan heippa täältä kalapaikalta ja seuraavaan videoon. Se on morjes!